Mä luulen, että se on ainoa se, että mä oon kova poika nauramaan, kun ihmiset luulet, että mä naura lainkaan. Nyt näkee, että mä nauran. No en mä voi sitä sanoa, mikä sai, mutta sai monikin ja aika monessa tapauksessa niin kuin muiden. Et kun mä jonkun kappaletta, vaikka nyt Irinan kappaletta, tulee insertti, sitten mä seuraan Irinaa, sitten vaikka Samu tulee sitä laulaan, sitten mä huomaan, että tää on niin kuin Irinalle tosi iso juttu. Niin totta kai sitä myötä elää silloin. No mä luulen, että mun kävi ihan mieletön säkä, että nimenomaan pääsi tuonne Espanjaan, koska se miljöö, se kaikki, niin se oli jotenkin niin, niin makeeta. Mä en edes tajunnut koko asiaa ennen kuin mä siellä Karon kanssa katsoin sen jakso, että kuinka hienoa. Ja nyt kun oltiin tuossa yhdessä, istuttiin siinä, niin se tavallaan se semmoinen side, onko se koheesio? Eikö se ole koheesio silloin, kun aineet liittyy yhteen? Että mikä kemia tuossa niin oli? Että me ollaan samaa porukkaa ja me ollaan tehty tämmöinen ohjelma ja nyt me lauletaan tuossa, se on hieno tunne.